Tiesitkö, että voit päästä korkeakouluun ilman pääsykokeita? Vinnovan Nopsaväylä-opinnot tarjoavat vapaalipun suoraan SAMKkiin. Väyläopinnot sopii hyvin sellaisille, ketä haluaa SAMKkiin mennä insinööriksi opiskelemaan. Jos Vinnovan jälkeen haluaa heti mennä, niin kannattaa tietenkin ottaa ne väyläopinnot. Mä olin tosi varma, että mä menen lukioon. Mutta sitten kun mä kuulin just näistä väyläopinnoista, että pääsee helpomman kautta myös sinne ammattikorkeaseen, koska mä en todellakaan tykkää lukea ja muutenkaan opiskella, niin AMYS oli erinomainen valinta siihen. Ja sitten ne väyläopinnot, että pääsee kuitenkin sinne ammattikorkeaseen helposti. Sen takia lähden Nopsaan, kun sieltä saa suoran paikan ammattikorkeassa. Väylässä pärjää mielestäni ihan perus. Ei siinä tarvitse olla mitään erikoista. On Nopsaa väyläopintojen jälkeen ammattikorkea ja sitä kautta insinöörityö. Jos on motivoitunut ja on hyvä ryhti, niin kyllä väyläopinnoissa pärjää ihan hyvin. Se avaa uusia työpaikkoja, avaa uusia opintoja tai koulupaikkojakin. Se avaa monia vaihtoehtoja. Jos haluat opiskella lisää, niin sit sä voit opiskella. Mulla on isommat vaihtoehdot myös samalla. Mä menen Nopsaväylä-opintoihin kerran viikossa, mutta se on useimmiten vaan puoli päivää. En ole käyttänyt väylätukea. Jos on tarvinnut apua opiskeluissa, niin sit mä oon pyytänyt SAMKissa opettajilta apua, jos on tullut jotakin kysyttävää. Kunhan osaa perusmatematiikan alkeet ja sit siellä on ruotsia ja englantia. Kyllä tunneilla opetetaan se ja sitten itsenäisesti kun opiskelee niin kuin SAMKissa muutenkin, niin kyllä siellä pärjää ihan hyvin.